Kansainvälinen kamarimusiikkikaupunki Kuhmo tunnetaan matkailustaan, villistä luonnostaan ja metsäteollisuudestaan. 8000 asukkaan kaupunki on kaukana maailman metropoleista, mutta täysin koronan tavoittamattomissa sekään ei ole. Virus iski tänne elokuussa. Elokuisena perjantaina kello 7 tuli sivistysjohtajalta viesti, että olisi koronatartunta, joka liittyy meidän Tuupalan puukouluun. Ja siitä se sitten lähti. Otettiin yhteyttä pandemialääkäriin ja kello 9 oli ensimmäiset palaverit. Ja sunnuntaihin mennessä sitten oli suositukset ja rajoitustoimenpiteet valmiina. Epidemiaan tartuttiin tiukasti. Tilaisuudet peruttiin, liikuntatilat suljettiin, koulut siirtyivät etäopetukseen. Tällä kaikella haluttiin turvata peruspalvelujen toiminta. Kun laaja altistuminen tapahtuu, niin voi käydä niin, että ihmisiä on yhtä aikaa paljon sairaana ja karanteenissa. Tämän vuoksi kaikki semmoiset toimenpiteet, joilla pystytään ennaltaehkäisemään tämmöistä tilannetta, on äärimmäisen tärkeitä. Sijaisia et pysty saamaan aivan yhtäkkiä tuosta noin vaan, ja myös se olemassa oleva, terveenä oleva porukka, niin joutuu aika koville niissä tilanteissa. Palvelujen ja matkailun asiakasvirta pysähtyy kuin seinään, mutta pandemian hyvä hoito auttoi sekä yritysten että koko kaupungin selviytymistä. Koronahoidossa ennaltaehkäisy on parasta elinkeinopolitiikkaa ja meillä yritykset on toiminut erittäin vastuullisesti. Esimerkiksi tässä elokuun koronaryppää aikana yritykset ottivat itse paljon normaalia, tiukempia suosituksia ja rajoituksia käyttöön. Ja kyllä sillä oli merkittävä vaikutus myös siihen, että tämä rypäs saatiin erittäin nopeasti sitten taltutettua. Tytti Määttä kiittelee kaupungin yhteisöllisyyttä, Kainuun soten jäljitystoimintaa sekä nopeaa tiedottamista paikallisen median kanssa. Korona todisti myös hyvän työyhteisön merkityksen. No kyllä se tärkeä oppi on se, että jos me normaalioloissa ollaan työpaikka, jossa luotetaan toisiin ja on hyvä henki, niin kyllä se kriisitilanteessa sitten korostuu. Työntekijät ovat olleet erittäin joustavia ja vaihtaneet työtehtäviäkin ja huolehtineet siitä, että näitä suosituksia noudatetaan. Eli näkisin sen, että on ollut erittäin motivoitunut porukka toimimaan myös koronakriisin aikana. Kuhmon suurin yksityinen työnantaja on sahateollisuusyritys Kuhmo Oyj. Yritys pyörittää noin 90 miljoonan euron vuotuista liikevaihtoa ja tehtaan porteista ajaa kuukausittain sisään lähes 3000 rekka-autoa. Saha pärjäsi koronankin aikana, mutta kovaa työtä se vaati. Kyllä siinä isoja vaikutuksia oli, kun konttiliikenne Kiinassa pysähtyi ja tuli selväksi, että tuotteita ei pystytä Kiinaan toimittamaan. Ja siinä myynnille ja tuotannon suunnittelulle ja porukalle tuli kiire löytää uusia osoitteita tuotannolle. Ja töitä tehtiin kovasti ja kiitos meidän tiimille ja koko henkilöstölle siitä, niin löydettiin ne uudet asiakkaat ja uudet tuotteet. Sahalla oli käytössä samat rajoitukset ja hygieniaohjeet kuin muuallakin. Myös ulkopuoliset tavarantoimittajat pidettiin kaukana omasta henkilöstöstä. Henkilöstön kanssa yhteistyö paikallisesti on ollut erittäin hyvää ja kyllä ihmiset on ymmärtäneet tämän asian merkityksen, totta kai terveytenä itse kenelle tahansa ja heidän läheisilleen, mutta myöskin yhtiössä. Kuhmossa ollaan lähellä laadukkaita raaka-aineita, mutta pelkästään se ei riitä. Ruhan mukaan tarvitaan koko henkilökunnan sitoutumista, kovaa osaamista ja huipputeknologiaa, joilla turvataan kilpailukyky. Myös ammattiosaston puheenjohtaja muistuttaa, mitkä ovat tehtaan vahvuudet. Kyllähän se varmaan on tuo, että monipuolista on tuo tavara, mitä laitetaan maailmalle, ja sitten toimitusvarmuus lähinnä on ollut se, että ostajat sopivat ajallaan. Toimitusjohtaja uskoo tulevaan ja saha kehitetään parasta aikaa 12 miljoonan euron investoinneilla. Ruha sanoo, että syrjemmässäkin pärjää, vaikka kuljetuskustannukset Kuhmosta satamiin ovatkin suuret. Vientiteollisuus on Suomen hyvinvoinnin selkäranka. Ilman menestyvää vientiteollisuutta meillä ei ole hyvinvointia tässä valtakunnassa. Ja se pitäisi muistaa meidän kustannusrakenteissa ja muun muassa verotuksessa. Kuhmossa on nyt koronan suhteen rauhallista. Arki soljuu rajoitusten puitteissa eteenpäin, puuta kulkee ja matkailu odottaa kesää toiveikkaana. Mutta kuten kaikkialla, rokotuksia odotellaan täälläkin.